Mulla on heitetty kysymys siitä, että mitä jos sä oletkin, Johanna, vaalea kesä, etkä medium talvi. Ja tässä me nähdään, täällä on medium talvi, eli cool winter, ja täällä on vaalea kesä, eli light summer. Ja se, että minkä takia toiset on sitä mieltä, että mä en voi olla talvi, on se, että talvessa on kontrastisuutta. No, täällähän me nähdään, että myös kesällä, vaalealla kesällä on aika tummia sävyjä, käytännössä aivan samoja tuolla niin kuin tummuusasteeltaan, mitä taas talvessa. Että se tummuusaste, kontrastisuus tulee silloin, kun sulla on itsellä sitä kontrastisuutta. Mutta jos sä olet kirkas, vaalea, eli sulla on sitä kirkkautta siellä, niin silloin nämä pehmeämmät sävyt saa sut näyttämään tunkkasemmalta. Eli olen talvi, koska minussa on sitä kirkkautta enemmän, mitä olisi, jos mä olisin tää vaalea